Joo, hyvää yötä. Kello on nyt 1:30 yöllä ja melkoinen myräkkä on vähän tyyntymän päin ehkä on. Ehkä oli tuossa iltayöstä, oli kaikkein kovimmillaan tuuli, vettä tullaa taivaan täyveltä ja sähköt ei ole vielä ainakaan mennyt. Tällä seudulla on aika paljon sähköttömiä asiakkaita, kahan tuosta häiriökartasta äsken. Ei ole tässä ihan tällä seudulla, mutta ei ole kaukana, niin on isoja alueita pimeän. Valot on välkytellyt pitkin iltaa, mutta ei ole niin kuin katkenut sähköt kokoon. Tämmöstä täällä myräkkäyön. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Mitä sen noi topi? Mitä se on topin myrskyisenä yönä? Että sisällä on ihan mukava täällä lämpimässä. Uunit on lämmitetty molemmat. Leiviuuni. Sitten pönttöuuni täältä olohuoneesta. Semmosta. Semmosta myrskyisenä yönä. Ei tuo nyt mikään mahoton myrsky on, mutta meneekö tuommoista voimakasta tuulta. Niin selvis myrskystä. Niin selvis. Niin. Selvis topikin myrskystä. Joopas joo, huomenta vaan siellä ruppee päivä valkenemaan, niin käy vähän kahtomassa. Näkyykö tuossa ihan pihaa ympäristössä myrskytuhoon? Onko puut pystyssä? Aika tavallahan tuolla tuulla on kyllä näköjään vieläkin. Kello on nyt tullut 7:30.
sähköt ei ollut täällä poikki. Meikäläisen mäkis. Vähän välkytti valoja pitkin yötä, mutta ei ollut. Mutta laajojakin alueita oli tässä sanotaan 10-15 kilometrin säteellä, niin oliko seurasin tuota häiriökarttaa, niin oli sähköt pois ja on edelleen. Ei! Ei! Arvasin! Lapio on mennyt nurin. Voi voi. Siinä on jo myrsky tullut. Korjat. Myrsky tuhat. Sauna on paikallaan. Pihapuut on pystyssä. Valmettikkaa ei oo kaatunut. Eikä ulkohuussa. Omenapuut on pystyssä. Eikä täällä nyt näy tässä peltojen ympärillä ainakaan mehtää olevan nurin. Mutta on varmasti kyllä tehnyt isojakin tuhoja myrsky. Tai en tiedä, onko tuo nyt. Voiko tuota nyt myrskyksi kutsu? Ei oikein kyllä, mutta semmonen vähän voimakkaampi tuuli. No ehkä se pikkunen räkkä oli, mutta itse ainakin näyttäisi, että selvisi aika pienillä vaarilla. Kattokin ainakin tällä puolella talossa paikalla. Kyllähän tuo nurkissa viheilti yöllä, mutta on se täälläkin kattopaikalla ja piipuhattukin oi. Eli eipä kummempia tässä omassa pihapiirissä. Sitten tilanne huone hälytyslistakartalta tai tuosta listiltä seurasin kanssa tai tuossa aamulla vilkasin mitä on ollut yöaikana. On kyllä ollut pitki Suomeen ja vahingontorjunta pieni on niin kuin 90% hälytykset. No en tiedä onko nyt just 90, mutta paljon kuitenkin. Mitenkä muilla? Pistäköhän kommenttia, onko ollut sähköjä poikki ja onko tullut vielä havaittuja myrskyvahinkoja. Varmasti on kyllä puita kaavellut, se on ihan selvä. Varmaan osalla alueesta enemmän ja osalla vähemmän. Mutta näyttäisi tälleen äkkiseltä, että meikäläisen myrskyvahingot rajoittu tuohon Lapioon. Vähällä selvisi. Ainakin näillä näkymin. Joo. Eikä siinä. Ihmeitä torstaipäivään. Tullaan sateinen päivä näyttäisi ainakin säännöstä. Ja ainakin nyt aamupäivä vielä tuulista. Mut hyvä. Torstai jatkoa kuitenkin myräkästä huolimatta ja viikon jatkoa ja viikon loppuva ja hyvissä ajoin. Vaikka se vielä olekaan.
että huomenna voi toivottaa virallisesti hyvää viikonloppua. Ei siinä niin kahdellahan taas. Ei kun morjesta.